Okei, tänään olisi tarkoituksena tehdä tämmönen peura ja puut revontulet taustalla. Myös vähän tähtiä tuolla näkyy. Tässä on oikeastaan 5 vaihetta tässä työssä, niin käydään ne kaikki läpi. Käytetään tämmöisiä öljypastelleja, lyikkäriä, mallarinteippiä, itse paperi ja sitten taustapaperi. Aloitetaan sillä, että teipataan tuo paperi taustapaperiin sillä, että joku puoli senttiä jää reunaan. Sitten käydään vähän hahmottelemaan niitä revontulia. Siinä on musta taivas, 5 väriä suurin piirtein ja musta maa. Aloitetaan niiden värien laittamisesta sinne taivaalle. Eli ylös tulee tummin ja alas tulee vaalein. Meillä tulee vähän oudosti tuo oranssi tonne myöhemmin, mutta se oli pikku virhe. Eli aloitetaan niistä väreistä, ei tehdä vielä sitä maata. Sitten kun niitä värejä on siellä taustalla, niin otetaan tuommoinen käsipyhin paperi, taitellaan sen niin pieneksi kuin mahdollista. Nimenomaan taitellaan, että sitten tulee kova ja tiukka, niin silloin on helppo blendata noita värejä. Ja aloitetaan blendaamaan vaaleimmasta tummempaa, ettei se musta taivas sitten tunnu vaaleiden värien päälle. Ja viimeisenä sitten, kun on tyytyväinen siihen blendaukseen, minulla on ihan tasainen tuo tausta, niin sitten vasta tehdään tuo maa tuonne oikein mustaksi taas sillä mustalla värillä. Seuraavana käydään tekemään sitä peuraa. Tämä on vielä helpompaa, jos on tulostettuna se peura, mutta onnistuu myös tuon kännykän avulla esimerkiksi. Eli haetaan Deer Silhouette ja sieltä tulee hirveä kasa erilaisia peuraa, mitä voi piirtää. Nämä tulee peilikuvana, eli jos haluatte sen siihen kuvaan samalla tavalla kuin se on teidän kännykässä, niin teidän pitää kääntää se kännykällä peilikuvaksi. Napataan leivinpaperi kännykän näytön päälle ja sitten lyykkärillä hahmotellaan nuo ääriviivat sille peuralle. Kannattaa painaa ihan jonkin verran, että sitä väriä tulee tuohon paperiin. Sen jälkeen paperi käännetään ympäri oman työn päälle ja raaputetaan sieltä se peura esille. Se siirtyy hyvin tuohon taustaan. Sitten tietysti täytetään tuo peura mustalla lyykkärillä oikein mustaksi. Sarvissa kannattaa olla varovainen. Seuraavaksi käydään niiden puiden kimppuun. Tehdään 4-7 puuta kummallekin puolelle peuraa. Ja ne aloitetaan sillä, että tehdään vaan tuommoiset suorat viivat, mitkä on reunoilla pitempiä kuin keskellä. Niin saadaan semmoinen pieni perspektiivi-illuusio siitä. Ja taas kuva-apuna käyttäen netistä löytyy Pine Tree Silhouette -hakusanoilla vaikka kuinka monta erilaista tonne käypästä mäntypuuta. Myös kuusia ehdottomasti siis tietysti, mutta tämmöisiä havupuita. Ne on helppo piirtää, kun on tuo samankokoinen referenssi, mistä katsoa mallia. Tai ainakin helpompi kuin vapaalla kädellä. Mutta näissä menee aika pitkään, eli jos ette halua mennä hirveän pitkään, niin kannattaa tehdä vähän vähemmän puita. Seuraava homma on valkoisella liidulla tehdä tuommoisia haituvia tunne taustalle. Niitä kannattaa tehdä sillä vähän niin kuin käyrinä, ettei suoria viivoja tee. Ja sitten nekin blendataan tuohon taustaan, niin tulee tuommoiset pilven tyyppiset jutut. Sitten kun on viimeistellyt tuo työ muuten, niin sitten tehdään vielä tähtiä. Käyttäkää vaikka valkoista peittävää tussia, tai sitten joutuu raaputtamaan saksilla, niin kuin minä tuossa, kun minulla ei ollut semmoista tussia. Lopuksi huomataan, että kun nuo teipit oli tuolla, niin saadaan tämmöiset reunoille terävät rajat meidän työlle, ja kun nappaa pois, niin paljastuu valmis työ teräville reunoille.